No niin, mitäs tällä Harilla tänään tapahtuu? Harilla on tota ratavetoja 600 ja valmentaja Antero täällä on tota valvomassa päivän treeniä, niin kuin ennenkin on tehnyt. Täällä Harilla tänään vetoja 600 metriä ja 5 kappaletta. Tuolla on valmentaja Antero Liukkonen, vuodesta 1998 valmentaja. Onko Suomen historian pitkäaikaisin valmennussuhde? Ainakin yksi niistä. Niin, todetaan näin. Yksi eilä. Paljon. 1,6 siellä tavoitteessa. No ihan ok. Jos nyt edes pysy samassa. No niin, paljon se oli? En mä kattonut. Joo. No minuutti palautusta. Ei ihan kerkeä. Eikö? Ei ihan kerkeä. No. Joo, hyvä. Toinen veto siinä. Vielä jatkuu. Tämä nurmi pankki. Noin. Eli se just alle 20. Yksi vielä. Yksi vielä. Se taistellaan lavite. Taistellaan. Yksi jäljessä. Kaksulla 83. 2083. Joo. Siinä on päivän kunta. Raasto. Syke. 165. Kuusi aitaa. Kokeillaan teknisesti kamerakuvaa niin mahdollisimman hyvin. Niin paljon paremmin kuin kamerakuva. Niin, sä yrität olla katossa. Suuri tuo nousetaan hyvin. Niin. Anti on korkealla. Niin. Tää nousut siellä. Liikkuvuutta tällä haetaan tosiaan. Eikö niin? Liikkuvuutta tällä haetaan. Kyllä, kyllä, kyllä. Liikkuvuusharjoite. Jähmeitä, kun oli vähän niin kuin siinä rajoitinta vastaan. Se vähän tippui se vauhti. No lopussa meni vielä aika hyvin. Vielä se vähän niin kiristää. Edelleen oli vaikea. Mä menin katsot ton Jussin perässä välillä. Joo. Tuo rupesi kuitenkin jäämään. Joo. Mä yritin siinä pysyä, mutta... Niin. Ei ihan pysynyt. 10 kertaa näitä 6 kappaleen aitoja. Mulla on hyvä tekniikalla on yritys. Aita saisi olla korkeammalla, mutta näillähän me on varmaan viime aikoina menty. Pysyy vähän paremmin kuosissa vartalo, jos on korkealla, niin sitten kato, se huojuu niin paljon. Joo. Kyllä pari kappaletta, niin sitten riittää. Tuo rata liukas kuitenkaan ollut. Tuli ihan hyvä juosta. Eikä niinku roiskun selkäänkään. No. Voi tyhjyttää. Ei se nyt niin pitkään kuin 2018 mä juoksin tässä. Tuohon kuvasi tuo Mero Antti. Mm. Kuvasi sitä JK-videosarjaa varten. Mm. Siitä on, mitä siitä on? 4? 6 vuotta. Niin. Kokeillaanpas lähellä. Joo. No.
Koitan vaan työntää ne nilikolla viimeiseen asti. Sä polovia ei tarvii koukistaakaan, kun yritän vaan nousta suoraan ylös. Keskityt siihen hyppyyn, älä pää niin kiirettä. Siinä on lähtötaso siinä.